Tähän otteluun Veitsi Kurkulaisen oli voitettava tämä, jos se mieli säilyttää edes teoreettiset mahdollisuutensa mestaruuden uusimiseen. Pasi Rautiainen tykitti tässä vapapotkun yläriman kautta yli. Sitten pallo on Pekka Onttosella. Ropsin puolustus torjuu. Kari Rissanen antaa namusyötön siellä Klaus Granlundille ja Ropsin puolustus pelastaa maaliviivalta. Sitten ottelu on vanhentunut 18 minuuttia, pallo on Erkki Vallalla. Hän antaa hyvän syötön Mika Väyryselle, joka antaa todella upean läpisyötön Kari Rissaselle. Rissanen ei edehdy ja tekee HJK:lle johtomaalin 1-0. HJK:n johtomaalin jälkeen alkoi Rovaniemen Palloseura saada pikkuhiljaa otetta peliin. Petri Nieminen keskeyttää, Dankli puskee ja Pekka Onttonen pelastaa Pasi Tauriaisen nenän edestä. Tauriaisella avoin maalintekopaikka siinä. Kulmanpotkun antaa Petri Nieminen ja HJK:n maalle syntyy hirvittävä hässäkkä. Petri Jakonen ei saa otetta palloon ja tunteet alkavat käydä pikkuhiljaa tosi kuumina. Sitten Rovaniemen Palloseuralla jälleen hyökkäys. Pasi Tauriainen saa pallon, pääsee yksin läpi ja Kari Marttonen tulee ja vetää hänet kurkusta kentän pintaan. Ja tästä tilanteesta on Rovaniemellä tätä ennen ajettu mies suoraan pihalle. Saapa nähdä miten käy nyt. Erotuomari Styrbjörn Oskarsson kaivaa korttia ja Kari Marttonen katsoo sen väriä ja huokaisee helpotuksissa. 42 minuuttia pelattua, Rovaniemen Palloseura tekee tasoituksen 1-1. Petri Nieminen ampuu vapapotkun suoraan HJK:n muuriin ja siitä polkuneen pallon Petri Jakonen joutuu poimimaan verkon periltä. Sitten 8 minuuttia pelattu toista jaksoa. Petteri Seppälä antaa namusyötön Pasi Tauriaiselle. Pekka Onttonen epäonnistuu vartioinnissa ja Rovaniemen Palloseura siirtyy 2-1 johtoon. Koko toinen jakso oli erittäin rikkonaista peliä, kuten kuvasta näkyy. Miestä otettiin surutta ilman, että erotuomari pahemmin peliin puuttui. Enempiä maalia ei kuitenkaan tehty ja näin Rovaniemen Palloseura voitti tämän tärkeän ottelun numeroin 2-1.